Sakaro. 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 Ramense comme moi, Sakaro. Minä olen Alfredo ja minä tulen Anglerasta. Ja minun ystävä Sakaro, semmonen sininen kalaystävä, pieni, on hävinnyt. Ja me Sakaron kanssa aina tutustutaan eri maailmoihin. Ja nyt me mentiin tutustumaan niihin ihmistyyppeihin. Mutta kun en minä löydä niitä ja Sakaro on hävinnyt, niin voisiko nyt teistä taputtaa ne, ketkä on nähnyt ihmisen joskus? No voisiko nyt taputtaa ne, ketkä on ihmisiä? Mutta nyt minä tarvitsen taikaenergiaa, että me voimme tutustua toisimme ja etsiä sen Sakaron myöhemmin. Nyt heittäkää kaikki minulle taikaenergiaa tänne päin. No niin, tuli noin paljon. Hyvä. Nyt kun minä lasken 3, niin sitten 3 jälkeen puhaltakaa kaikki tuohon suoraan putkiloon. Mutta varokaa, ettei se mene tuonne, ette te puhalla ohi, koska Sakaro voi lentää taivaan tuuliin. Nyt te tähdätkää kaikki tuohon putkiloon. 1, 2, 3. Hyvä. Siellähän se oli. Se Sakaro. Minun kalaystävä tuli. Se on ihana söötti pikkukala. Kun muistatte kuunnella sydämenne ääntä ja tehdä niin kuin sydän sanoo, niin silloin te ette voi mennä elämässänne harhaan.